Lumia Mind on mielenrauha taskussasi jokaisena päivänä. Ota ilmainen kuukauden kokeilu lumiamind.fi. Moikka ja tervetuloa rentouttavaan kasvojoogaan yötä vasten. Samoja liikkeitä voit tehdä myös aamulla herätessäsi, mutta tämän avulla vapautamme päivällä kasvoihin kertyneitä kireyksiä koko kasvojen alueelta ja erityisesti poskilta ja purentalihaksista. Aloitellaan toki ja varmasti aloittelet kasvojen puhdistuksella ja kun lähdet hieromaan yövoidetta kasvoille, niin tee se liftaavasti niin, että otsalta silittelet sipeliusryppyjen aluetta ensin, hengitellen nenän kautta, rentoutellen kasvoja samalla ja vapauttelet sinne frontalikseen kertyneitä kireyksiä, rentoutellen, silitellen otsaa kauttaaltaan. Nenänvarren kohottajaa rentoutellaan ylhäältä alaspäin suuntautuvin liikkein. Päivän aikana usein kertyy kireyksiä myös tänne nenän varrelle. Poskia sivellään kevyesti työntäen, liftaten. Jälleen rasvatyynyjä paikoilleen. Voit myös kevyesti lämmittää poskilihasten aluetta pienin pyörivin liikkein. Pitäen hyvän ryhdin niskassa, koko selän alueella ja hengitellen nenän kautta. Tuoda rentoutta kasvoille, purentalihaksille, kaulan ja hartioiden alueelle. Näitä uurteita voit hyvin rentoutella pienillä tärinäpyörityksillä. Saatat aistia myös siellä kireyttä ja voit työntää kevyesti näitä leuanpielilihaksia ylöspäin, alhaalta ylös suuntautuvin vedoin. Tuo vielä leukaan kärjestä kohti korvia suuntautuvin liikkein. Hierovaa liikettä alhaalta ylös hengitellen. Päästään tilaa sinne ylä- ja alahampaiden väliin niin, että purenta saa olla rentona. Hyvä. Etsit täältä poskiluiden alaosasta hänen pieni kuoppa. Se on tuossa poskilihaksen yläosassa, poskiluun alaosassa. Kun löydät sieltä keskeltä sen pienen kuopan, mihin peukut hyvin jää, niin paina siitä. Rentouttele kasvoja, purentalihaksia, anna leuan roikkua ja hengittele. Saattaa löytyä kipeäkin, oikea triggerpiste. Tämän avulla tuot rentoutta kasvoihin ja purennan alueelle. Hyvä. Ilta kasvojoogaan sopii oikein hyvin rentouttava hieronta purentalihasten alueelle. Aloitetaan ohimolihasten kevyellä rentouttavalla venytyksellä. Sen jälkeen venytetään poskilihakset tästä ulkopuolelta ja sen jälkeen vielä poskilihakset tuolta sisäpuolelta. Etsi ohimolihaksen alaosa niin, että tuot sormesi tänne poskiluun yläosaan, puret hampaat yhteen, sormet on siellä silmien vieressä ohimoilla ja kun sä puret hampaat yhteen, niin varmasti tunnet, miten siellä lihasmassa liikahtaa, että kohta on oikea. Paina kevyesti sormilla
ihoa ja hae tuntuma sinne lihakseen saakka, eli voimista hieman painantaa. Lähdetään kevyesti työntämään ylöspäin. Halutessasi voit ottaa nojan esimerkiksi pöytään kyynärpäillä tai polviisi, reisiisi. Lähde työntää ylöspäin, pidä hetki, rentouttele leuat, ohimot ja vapauta. Nyt kun tuot venytystä sinne ohimolihakseen, niin hae tuntuma lihakseen saakka. Ei ole tarkoitus venyttää ihoa, vaan tuoda rentoutta sinne lihakseen. Toista 5-8 kertaa. Jos haluat tehostaa venytystä, avaa hieman suuta ja pidä rentouta. Hyvä. Jos haluat, jatkat vielä muutaman toiston ajan. Seuraavaksi vastaavasti venytetään poskilihaksia, eli nyt haetaankin sormet tänne poskiluun alapuolelle, poskilihaksen yläosaan tai keskelle. Voit vähän vaihtaakin sitä venytyskohtaa harjoituksen eri vaiheissa. Pure hampaat yhteen, tunne missä lihas aktivoituu. Ja sieltä hae tuntuma painaen sopivalla voimakkuudella tuntuma lihakseen, jotta taas ei venytetä ihoa, vaan lähdetään työntämään ehkä noin sentin matka lihasmassaa ylöspäin. Ota noja pöytään tai reisiin. Pidä niska ja selkä suorana, hartiat rentoina ja halutessasi avaa suuta venytyksen aikana. Hengittele nenän kautta. Pidä 10-15 sekunnin ajan. Pidä tauko ja vaihda hieman kohtaa. Toista. Välillä rentouttelet. Ehkä vaihdat hieman venytyspaikkaa, haet tuntuman poskilihakseen ja kevyt työntö ylöspäin. Ehkä suun avaus vielä. Hyvä. Rentouttele kasvot. Pidä hyvä ryhti selässä ja niskassa. Siirrytään poskilihaksen venytykseen suun sisäpuolelta. Pesase kädet tai laita tällaiset kertakäyttöiset hygieeniset hanskat käsiisi niin halutessasi. Lähdetään käsittelemään ensin vasemmalla kädellä oikea poskea, purenta lihaksia tuolta sisäpuolelta. Selitän ensin ja näytän sitten. Eli ristikkäisellä kädellä otan otteen niin, että työnnän peukalon tänne suun sisälle, poskilihaksen yläosaa tänne ylätakahampaiden lähelle. Vastapuolelle, tänne posken ulkopuolelle, tuon tueksi etusormen ja keskisormen, ja niillä ei ole tarkoitus venyttää ihoa ollenkaan, vaan ne on vaan tukena. Ja peukalo tekee suun sisällä ylhäältä alaspäin suuntautuvaa kevyttä venytysliikettä. Ja mä tuun täältä ylhäältä vinosti kohti suupieltä. Aloitan uudelleen toistan, eli ylhäältä alas, aloittain sieltä poskilihaksen takayläosasta. Rentouttele kasvoja, pidä hyvä ryhti selässä ja niskassa ja hengittele nenän kautta. Ja uudelleen. Jatka vaan vielä 2-3 kertaa. Pitäen leuka rentona, teet tilaa sinne ylä- ja alahampaiden väliin oikein kunnolla ja voit laittaa vaikka silmät kiinni ja tuntea se lempeä venyttävä hieronta, jonka peukalo saa aikaiseksi sieltä
poskilihaksen sisäpinnalta. Saattaa olla, että löydät sieltä aivan kipeitä pisteitä, joita voit jäädä lempeästi pehmentelemään ja tunnustelemaan, miten mukavasti saat ehkä rentoutta sinne poskilihakseen lempeän hieronnan avulla. Sen jälkeen toistetaan sama niin, että lähdetäänkin käsittelemään tätä lihaksen alaosaa, poskilihaksen alaosaa, eli tuon peukalon tonne alatakahampaiden takaosan lähelle. Ja lähden peukalolla ylöspäin suuntautuvin liikkein nyt hieromaan aina alhaalta ylös ja tuun kohti suupieltä. Ja jälleen nämä päällypuolella olevat sormet vaan tukee, ei venytä ihoa siitä posken pinnalta. Ja uudelleen. Jos haluat, voit toistaa vielä muutaman kerran. Pidä koko ajan kasvot mahdollisimman rentoina ja muista antaa hengityksen virrata. Tärkeää myös tulevaa unta ajatellen niin, että tuot rentoutta koko kehoon ja rauhoitat myös hermostoasi syvällä nenän kautta hengityksellä. Vaihdetaan toinen puoli. Tuo nyt oikean käden peukalo sinne vasemman posken sisäpuolelle ja anna etusormen ja keskisormen tukea posken pinnalta. Peukku lähtee tekemään ylhäältä alaspäin suuntautuvaa liikettä ja vähitellen tuut kohti suupieltä. Voit toistaa esimerkiksi 5 kertaa. Jatkat ehkä vielä pari kertaa, jonka jälkeen vaihdetaan hierova liike, poskilihaksen venytys tänne lihaksen alaosaan. Eli nyt peukalo meneekin sinne alatakahampaiden lähelle ja lähtee alhaalta ylöspäin suuntautuvin vedoin kohti suupieltä. 5 kertaa. Hyvä. Toista vielä 3 kertaa niin halutessasi. Ja on riittävän lempeä. Eli ei tarvi suorittaa eikä voimalla venyttää, vaan lempeästi tunnustellen, rauhallisesti hengitellen. Tehdä lempeää hierontaa poskilihaksille ja sillä lailla vapauttaa purentaa. No nyt vielä unta ajatellen on todella tärkeää, että meidän kieli pääsee kitalakeen nukkumisen aikana. Ja usein päiväaikana kielijänne tuolla kielen alla lyhenee. Eli se kiristyy ja estää kielen rennon painumisen kitalakeen. Kielen paikka siellä kitalaessa on sikäli tosi tärkeä, että silloin nenänielu on parhaiten avoinna, rennolle, helpolle, avoimelle hengitykselle, virtaavalle hengitykselle ja myös purentalihakset pääsee rentoutumaan. Eli kun kieli on kitalaissa, me saadaan mukavasti tila sinne ylä- ja alahampaiden väliin, eikä tulisi purtua, narskuteltua hampaita yön aikana, ainakaan niin paljon yhteen. Eli leuat ja purentalihakset vapautuu. Miten saadaan kielijännettä venytettyä, niin toistetaan 10 kertaa sellainen kielijänteen venytysharjoitus kuin luolat. Ja aloitellaan ensin tunnustelemalla näitä lihaksia tällä leuan alla, jotka myös kielen asentoon liittyy. Tuo peukalo tuonne leuan alle ja
Liimaa sun kieli kitalakeen. Ja niela se. Tee vielä. Eli nielaise kieli kitalakeen. Tunnet, miten lihakset täällä leuan alla aktivoituu. Nyt kun tuot kielen kitalakeen, niin kurkista peilistä saatko muodostettua luolat molemmin puolin kielijännettä sinne kielen alle. Ja sieltä kloksautat kielen alas. Toista tämä vielä 9 kertaa. Pidä aina muutama sekunti ennen kuin kloksautat. Kerta vielä. Hyvä. 10 kertaa joka ilta kielijänteelle venytystä, jolloin vapautat kielen paikan helpommin sinne kitalakeen. Saat purennalle rentoutta. Nyt voit antaa kasvojesi rentoutua, ryhdistää selkäsi, rentouttaen hartiasi tuoden niskan pitkään linjaan ja pään sinne hartiakorin päälle. Liutele hieman leuka taaksepäin ja rentouttaen sen jälkeen pään keskiasentoon. Anna silmiesi sulkeutua. Anna kielen nyt painua rennosti sinne kitalakeen ja tuo tilaa ylä- ja alahampaiden väliin. Hengittele nenän kautta. Syvälle vatsaan saakka. Ja pienen tauon jälkeen anna hengityksen lähteä kohoileen ylöspäin ja lämmittää matkallaan kurkun ja suun sisäosat ja virrata sen jälkeen nenän kautta ulos. Ehkä voit tuntea, miten rentous laskeutuu päälaellesi ja otsan alueelle. Kulmakarvojesi väli saa siletä ja silmien ympärillä olevat lihakset rentoutuu. Saat tuntea rentouden kasvoillasi kauttaaltaan, poskilihaksilla, suun sisäosissa ja leukojen alueella, purentalihaksissa. Anna kaulan lihasta rentoutua, hartioiden sulaa. Syvennä vielä muutaman hengityskierron ajaksi hengitystäsi niin, että voit laskea 4 sisäänhengityksen aikana ja pienen tauon jälkeen uloshengityksen aikana 6 tai 7. Ehkä vielä yhden pitkän hengityskierron ajan annat uloshengityksen lempeästi pidettyä. Ja kun olet valmis, niin voit availla silmät ja
Nostaa vielä lempeästi leukaa hieman ylöspäin. Halutessasi sivellä kaulaa ylhäältä alas, rentoutellen platismaa kaulan lihasta, joka saattaa päivän aikana lyhentyä, varsinkin jos olet työssä, jossa joudut katsomaan näyttöpäätettä hieman alaspäin. Usein pää meillä ihmisillä liukuu hieman eteenpäin päivän aikana. Silloin on hyvä rentoutella vielä ennen nukkumaan menoa. Kaulan etuosat, kaulan lihas, iholihas. Ja toki sen voi tehdä myös sivellen samalla voidetta sinne kaulan alueelle. Muista, että varsinkin yön ajaksi on tosi tärkeää kasvojen lisäksi kosteuttaa myös kaulan alue. Aivan yhtä tärkeää. Oikein hyvää yötä sinulle. Kiitos kun olit mukana. Moikka! Kiitos, että sain johdattaa sinut tähän harjoitukseen. Me haluamme olla tukenasi hyvinvoinnin polullasi. Kommentoithan alle, mitä pidit tästä harjoituksesta tai millaisia harjoituksia haluaisit jatkossa. Ja otathan kanavamme seurantaan. Nähdään!